Altistu hyvinvoinnille. Hyvinvointia edistävä podcast-sarja. Voiko itseään valmentaa? Istummeko itse hyvinvointimme esteenä? Me olemme tämän podcastin vetäjät. Mia Liukkonen ja toimin liikunnan ja hyvinvoinnin parissa PT-personal-valmennuksessa ja myös työyhteisön liikuttajana. Ja minä olen Taina hyvinvoinnin juurista ja me olemme hyvinvoinnin ja työelämän kehittämisen äärellä tänään uteliaasti teille oppaina. Tänään otamme aiheeksi, treenataanko nykyään liian mukavasti vai liian lujaa? Me pyrimme yhdessä Mian kanssa rakentamaan sinulle kuulija kuvaa siitä, mikä on hyötyä siitä ja mikä on haittaa. Ja kumpi sitten sopii sinulle, sen sinä päätät. Miksi aihe on tärkeä, Mia? Joo, Taina. Ehkä laitankin kysymyksen kuuntelijoille. Treenaatko mukavasti tai liian kovaa? Aihe on ehkä tärkeä siksi, että moni meistä liikkuu säännöllisesti. Terveys- ja kuntoliikkujan tavoitteena on ylläpitää ja edistää toimintakykyä. Arki tuntuu silti raskaalta, selkä jumittaa, portaat hengästyttää, vapaille jaksaminen on vähissä tai palautuminen kestää yllättävänkin kauan. Toiset taas puskevat treenistä toiseen, ylittävät itsensä kerta toisensa jälkeen. Huomaavat ehkä jossain vaiheessa olevan jatkuvasti väsyneitä, kipeitä tai ilman iloa tekemisestä. Aihe on ehkä tärkeä siksi, että miksi moni jää treeneissä mukavuusalueelle ja miksi moni taas treenaa huomaamattansa itsensä äärirajoille. Mitä eroa on treenituloksilla ja toimintakyvyllä ja miksi ne eivät aina kulje käsi kädessä? Taina, miten sä kokisit, että mitä toimintakyky tarkoittaa? Sitä voidaan katsoa monella tavalla. Aika usein suorituskeskeisesti puhutaan lihasvoimasta, kestävyydestä tai sitten aivojen keskittämiskyvystä tai sitten jos mennään töihin, niin työkyvystä. Musta se on sitä, että me luotetaan siihen kehoon, koska se on loistava, se sun keho ja sitä kautta se toimintakyky. Se ei ole siis ominaisuus, vaan se on suhde sun omaan kehoosi, sun ja arjen välillä, sun ja kehon välillä. Kehossa näkyy elätty elämä ja sekin on normaalia. Mutta niin kuin Mia totesi, niin se toimintakyky näkyy arjessa. Se on sitä väriää tai väsynyttä olotilaa. Se on sitä, kun portaat tuntuu raskalta tai kevyeltä. Se tuntuu myös unessa. Se näkyy palautumiskokemuksessa, sykevaihtelussa ja siinä, kuinka nopeasti sitten kuormituksen jälkeen palaudut. Mutta se ei ole siis pysyvä tila, eikä se ole huono tai hyvä. Eli tämän perusteella olisi varmaan oleellista ymmärtää, että se ei ole pysyvä ominaisuus, se toimintakyky, ja oma kehosuhde on tärkeä. Eli se on vähän laajempi kokonaisuus. Eli jos mietitään treenaajia, jotka treenaa kovaa, niin voisiko heille toi suorituskyky olla se tärkein ja hyvä kunto? Eli urheilullinen suoritus. Monesti ehkä ne arjessa, ne toimintakykyyn liittyvät tavoitteet on toissijaisia. Mutta käydään asiaa taas läpi enemmän. Kerro siitä mukavuusalueella treenaamisesta. No monesti ehkä tuttu ja turvallinen treeni, hyvä fiilis treenin jälkeen riittää. Silloin me ollaan ehkä tehty siihen hetkeen parhaamme. Ja siihen liikuntaan ei ehkä kohdistu niin suuria tavoitteita. Se on vaan tärkeää pitää itse hyvää hyvinvointia ja fyysistä toimintakykyä yllä. Ja tietysti se on hyvä, koska tämmöinen mukavuusalueella treenaaminen tukee sitä säännöllistä liikuntaa. Kynnys aloittaa, treeni pysyy matalana ja liikkumisesta muodostuu miellyttävä tapa arjessa. Näin ehkä siitä tutusta liikuntaympäristöstäkin tulee osa sitä omaa identiteettiä tekemistä ja ei turhaa jännitä sinne lähtemistä. Miten sä näet sitten sen mukavuusalueen treenaamisen
Mihin kohtaan se sopii? No liikuntaa aloittelevilta. Jos sulla on hirveästi stressikuormaa tai kuormitusta siellä kehossa tai mielessä. Ja jos sun jostain elämäntilanteesta johtuen tulee kiinnittää enemmän huomioon palautumiseen. Eli matalan kynnyksen liikunta mahdollistaa sen liikkeen mahdollisista rajoitteista huolimatta. Koetko sä taas aina, että tavoitteellinen treenaaminen olisi nykyään aika yleistä? No voisi kysyä niin, että onko se tavoitteellista vai onko se treeni vaan oppimispaikka, joka sitten tulkitaan, että se on tavoitteellista. Koska varmasti siinä on sitä kasvun asennetta. Sä haluat oppia jotain kehosta, kehotuntemuksista, suorituskyvyn muutoksista. Ja tässä kuitenkin on kysymys tavoitteellisesta treenaamisesta. Tässä näkökulmassa kun katsoo, niin ehkä se tavoitteen treenaaminen ei olekaan niin yleistä, vaan enempää on yleistä se, että on halu kehittyä, ymmärtää kehon toimintaa ja voida paremmin. Onko sä aina sitä mieltä, että voiko tämmöisen tavoitteellisen tai kovaa treenaamisen vaikutukset kumminkin tuntuu enemmän siellä arjessa kuin salilla? Ja miten sen ehkä tunnistaisi? No toi on juuri totta, eli juuri näin kuuluisikin, eli se tuntuu siellä arjessa. Ja tässä usein tai tavoitteen treenaus ehkä ymmärretäänkin väärin. Se on useimmiten enemmän painoi, pidempää matkaa, parempaa aikaa ja niin edelleen. Tavoitteen treeni on ennen kaikkea sopeutumista, ei suorittamista. Voisitko kysyä itseltäsi tämän? Jos sinä haluat tunnistaa, että onko oma treenisi aidosti tavoitteellinen, helpottaako se elämää, sun kokonaisuutta, vai lisääkö se yhden vaatimuksen vaan lisää? Koska treenin tehtävä on tehdä arjessa kevyempää, sen pitää tukea palautumista, lisätä luottamusta sun kehoon, rakastaa sun kehoa. Miten sä koet, miksi hallittu epämukavuus on tärkeä osa tavoitteellista treeniä? Ootko ajatellut asiaa? No toi on kyllä tarpeellinen ja jos mietitään kehon toimintakykyä, niin puhutaan siitä kuormituksesta, sen jälkeisestä levosta eli superkompensaatiosta ja sillä tavalla meidän keho toimii. Ja keho rakastaa hengästymistä. Ehkä sä et aina rakasta, mutta sun sydän kyllä tykkää siitä. Mä teen sit mielikuvan. Ja jos sä ajattelet, että sun elämässä on vähän niin kuin joki ja siellä virtaa sitten se arki, se työvastuut ja sitten nämä sun liikuntaharrastukset tai vaikka joku muu harrastus, mikä on jotain semmoista, mitä sä haluat tehdä. Ja sä oot siellä joen rannalla, mutta sun pitäisi saada rakennettua nyt silta se sun elämän ylitse, jotta se kantaisi sua niin sanotusti. Sä oot siellä joen rannalla, siellä on turvallista, tuttua, siellä on kaikki tiedossa, miten kaikki menee. Ja sit sä tarvitset jotakin muutosta. Sun pitää ruveta rakentaa sitä siltaa. Sä et saa rakentaa sitä sieltä joen törmältä, koska silloin siitä ei tule siltaa, siitä tulee törmä. Miten sä rakennat sen sillan siihen epämukavuuteen? Siihen, että sä oot kiinnostunut siitä, miten sä reagoit, kun tulee se epämukava kokemus treenissä. On se sitten hengästyminen, on se sitten vaikka toisten ihmisten katsominen, jotka tekee jotain joogaliikettä sun mielestä vaikka paremmin. On se sitten fyysinen tai psyykkinen. Mutta rakenna sitä siltaa. Hyväksy se sun kehon viesti. Siitä se lähtee. Eli yhteenvetona voisin ehkä ajatella näistä sun kommenteista, että mukavuusalueella treenaaminen soveltuu meille kaikille, jos lähtökohdat ovat sellaiset ja arki sitä vaatii. Ja et ehkä vaadi itseltä jatkuvaa kehittymistä ja äärirajoille viemistä. Ja ehkä sitten se tavoitteellinen tai kovaa treenaaminen on ehkä enemmän sellaista rajojen rikkomista
haluat ehkä uusia ärsykkeitä sinne keholle, oppia tuntemaan siitä kehon suorituskyvystä. Se on juuri sitä siltaa, Mia. Just näin. Nyt oikeastaan heitänkin kuuntelijakysymyksen sinne toiselle puolelle, että milloin viimeksi olet tehnyt jotain, mikä on tuntunut oikeasti epämukavalta ja mitä tunteita se sussa herättää? Siinä on ehkä hyvä kysymys sulle siitä, että mitä sä itse ja mitä sun keho kaipaa. Sitten voidaan puhua tietysti myöskin liikunnan nautinnosta, että voisiko se epämukavuus ollakin nautinto eikä epämukavuus. Aivan samoin kuin epäonnistuminen on kaikille sallittua ja mielellään kiitos hyväksy sekin. Koska se, että se toimintakyky tai tavoitteiden treeni, niin ne ei synny loppujen lopuksi tavoitteista vaan, eikä siitäkään, että sun pitäisi tehdä, vaan ne on niitä pieniä tekoja. Mä ehkä voisin sanoa, että ajattele sitä kokemusta vähän niin kuin olisit teatterissa, mutta sä oot itse se näyttelijä silloin, joka ilmaisee sitä mukavuutta, sitä epämukavuutta sen treenin aikana ja ottaa kaikki se vastaan. Jos sä mietit vaikka tätä, että liikkuvuusharjoituksessa millainen kokemus on kehossa. Entä silloin, kun sä meet hiittiin, siihen spinningiin, siihen puolituntiseen, jossa sä hengästyt kunnolla. Ja jos tätä kaikkea vetää yhteen, niin kyse ei lopulta olekaan siitä, että pitääkö treenata kovaa tai mukavasti. Kyse on siitä, että mihin sun liikunta vie. Tukeeko se toimintakykyä palautumista vai kuluttaako se enemmän kuin antaa? Joo, se on tärkeää, että huomioi ne hyödyt ja ne omat tavoitteet tai ehkä halut ja mielenkiinnon kohteet sen liikunnan kanssa. Mitä sä siltä haluat? Hyviä pointteja. Mutta ehkä voisi miettiä myös sitten, että tätä kysymystä pohdittaisiin, että miten sä voisit sitä sun omaa treeniä arvioida. Kehitynkö mä? Onko se treeni tasapainos niiden sun lähtökohtien ja toiveiden ja ehkä, jos sanotaan nyt kumminkin tavoitteiden kanssa? Ja kehittyykö ne sun taidot? Tuoko se liikunta sitä nautintoa ja mielihyvää? Mikä kumminkin ehkä on siellä taustalla sen hyvinvoinnin lisäksi. Sitähän me monesti tavoitellaan. Ja ehkä sitten siellä, jos sulla on niitä suurempia tavoitteita sen kunnon tai kovaa treenaamisen suhteen, niin saatko sä riittävästi sieltä vastinetta ja palaudutko riittävästi? Olisiko siellä treeniin mahdollista lisätä sit vaikka yksi vaikeampi liike tai vaikka palauttavampi treeni, jossa aina vedät itsesään äärirajoille? Eli tärkeää muistaa tasapaino, joka tukee sitä sun pitkän aikavälin hyvinvointia ja sitä superkompensaatioista kehitystä, mistä Taina puhui tuossa. Eli kumminkin sen treenin pitäisi olla kehittävää niin, että se edistää sun toimintakykyä, vireyttä, jaksamista arjessa, mutta vie eteenpäin. Eli molemmille treenitavoille voisi ollakin paikkansa. Sitten myös tärkeää miettiä, että riittääkö ne voimavarat. Eli se palautuminen, mistä on tänään puhuttu ja viime jaksossa jo puhuttiin, niin on tärkeää huomioida, että sen treenin jälkeen sulla jää keholle ja ehkä sille mielellekin aikaa ottaa hetki palautumiseen. Se, että se liikunta tuo sitä hyvää oloa, vireyttä, lisää motivaatiota ja ennen kaikkea säilyttää sen innon siihen liikkumiseen. Se jatkuva väsymys tai motivaation lasku ei yleensä kyllä kuulu siihen treeniin. Eli silloin on ehkä syytä arvioida se sun harjoittelun kuormitus tai palautuminen. Eli tasapainoinen treeni näkyy jaksamisessa, kehityksessä ja siinä hyvinvoinnissa. Eli jos me vedetään vielä kerran yhteen, että liikunta ei olisikaan suoritus, ei projekti eikä vaatimus, vaan hetki, jossa saisit yhteydessä itseesi. Koska nautinnon löytöretki keholle ei löydy kalenterista, ei harjoitusohjelmasta, vaan se alkaa pysähtymisestä, vastalakajan mielellä uteliaisuudesta. Mitä minulle tapahtuu, kun liikun ja miltä se tuntuu? Ja muistaa, että kaikkea ei tarvitse vaihtaa. Mutta tarvitset vähän rohkeutta
että annat kehosi puhua erilaisilla äänillä eri tehoisissa treenissä. Ja Tainan kommenttiin lisätän, niin tukeeko se sun treeni tällä hetkellä sitä sun jaksamista arjessa vai vaan sitä, että se kalenterissa on se treeni tullut tehtyä? Eli mietin myös sitä, miten voisit edistää sitä sun liikuntakäyttäytymistäsi. Ja sitten me kuule Mia, ollaan valmiita. Hyvä. Tämä ehkä sua rohkaisi tarkastelemaan sun omaa treeniä ilman niitä ääripäitä ja pohtimaan sitä, että mitä tavoitteita sä sinne asetat sille liikunnalle ja ehkä itselle ja kehittämään niitä sun taitoja. Kiitos kun kuuntelit. Tämä oli Altistu hyvinvoinnille. Hyvinvointia edistävä podcast-sarja. Tervetuloa kuuntelemaan seuraavallakin kerralla. Kiitos. Kiitos.